Minä olen Jussi Salo. Ja minä olen Henrik Karlsson. Tulemme ST1:ltä. Olemme teidän energia-asiantuntijanne, kun taloyhtiönä haluaa siirtyä puhtaan ja uusiutuvan energian käyttäjiksi. Tervetuloa kuulemaan ja keskustelemaan lisää ST1 Lähienergia-iltaan. No niin, aloitetaan ST1 Lähienergia-iltaan. Tervetuloa kaikille. No, lyhyesti läpi tätä ST1:n kuviota ja normaalia meidän asiaa, että mitä me touhutaan ST1:llä. Ja tietysti tämä lämpö, maalämpö ja lämpöpumppujärjestelmät ovat yksi tärkeä osa siellä uusiutuvan energian yksikössä, mutta tietysti paljon muuta tehdään.